Mulla on tässä 2 pinkkaa lappuja. Täällä on suomalaisia julkimoita. Miksi mä oon tähän suostunut? No. Ja nyt meidän olisi sitten aika yhdessä kilvan tässä imitoida heitä. Ja rima ei ole kauhean korkealla. Tehdään niin, että mä vaikka imitoin ensin. Täällä on naishenkilöitä, niin mä imitoin niitä. Eli mä annan sulle pinkan. Vanha kunnon, että... Joo, nostat otsalle ja sitten mä aina annan mennä. Sun pitää arvata. Meillä on noin minuutti aikaa. Katsotaan kuinka monta saadaan. Okei, mä aloitan nyt. Ja tummat silmät. Paula Koivuniemi. Omituinen aloitus. Minua sain kissan Venäjän presidentin. Toi on Tarja Halonen. Niin, sisältö edellä. Okei, tää. Mitä sellainen tää pitää? Sinisapota. Joo, nyt tanssimaan. Vappupiiri. Tämä on pakko näyttää. 1, 2, 3 ja 1, 2. Joo, Samulin. Joo. Aika rempsee. No, tää on semmoinen niinku... Sä olet sinä. Okei, tää on sit tämmönen... En mä viitti laulata laulusana. No, se on niinku eteerinen nainen nummilla. Jotain. Jenni Vartija. Joo, kyllä. Mikä toi kyykky-asento? En mä tiedä. No, tää mä voin vielä tätä. Oi ei, kielinainen. Joo. Soita vielä niitä soittimia. Plöng, bling. Bling, plong. Täydellinen kielinainen. Okei. Nyt kun rima on laskettu riittävän alas, niin sä voit pistää... Ihmettelen sitä Jenni Vartijan, sitä ihme kyykkyä. No kun mä ajattelin, että se on sellainen vähän niin kuin naispuolinen David Copperfield, joka siellä nummilla junat ja naiset. Okei, mä nostan nyt sulle, meillä on se sama minuutti. Mä sain melkein kaikki, katsotaan mitä sulla käy. Ja tässä on eka. Ykako. Opeta kakkosen. Nyt on siellä Raksu löytänyt Raksun rempan lisäksi rumban rimpsakat reippahat. Jorma! Se oli meillä just viime viikolla. Miksi et sä pelastanut mua heti, kun sä tiesit? No okei, nyt mennään. Tää muistuttaa mun... Onks tää cheek? Niitä, kyllä. Aika nopea. Sä olit ihan, että onko se keekki vai onko voiko se cheek, mutta niin. Joo, no niin. Mitä? Wow! Oh Michael Morrow! Mä oon tehnyt sitä aiemmin, mutta mä en vieläkään tiedä, miten se puhuu. Siksi tää oli... No niin toivon, että Jari Sarasvuo tulisi täältä. Ja kyllä nyt Timo Soini. Riihessä ja Jennin kanssa runoja. Meidän presidentti Sauli Niinistö. Mä oon niin huono. Joo, kiitos. Ei. No niin. I know what I'm doing because the lab was very... Tää on niinku puoliksi kuollut Kimi Räikkönen, joka jostain syystä kattoo alavista. Kiitos! Tää meni ihanasti.